Jumalauta, 25. päivä. Kaikki muut joulukalenterit on niin paskoja kalentereja, mutta tää on 25. luukku. Ja nyt on joulu tässä juhlittu ja... Kai sitä vielä yhden kalenterin luukun voi heittää, saakeli perkele. Onko täällä ketään muuta täällä mun studiosta? Jotain hyypiöitä tuli. Mitä vittua? Oi saatana. No niin, morjes. Sukulaatia on. Morjes jätkät. Mites teillä? Mites on joulut mennyt? Kyllä pukki kävi. Vai kävikö pukki? Kyllä pukki kävi. Hyvät juhlat. Nyt on syöty ja juotu ja. Nyt on syöty ja erityisesti juotu ja. Nythän on siis perjantai. 25. päivä, joulupäivä, ja tänään me voidaan puhua perjantai-aiheisesta elokuvasta. Blutiger Freitag! Suutunut! No niin. Nyt on kova leffa. No niin, selitä. Eli tää oli sun valinta tähän niinku meidän... Laatuleffa kerron. Joo, kyllä. Blutiger Freitag, eli Bloody Friday. Oi, ihanoi. Tää on niinku yksi parhaimmista kansista ikinä. Eli siinä on kuvassa Raimund Harmsdorff ja kyseessä on siis Rolf Olsenin 72 ohjaama tämmönen saksalais-italialainen yhteistuotanto. Eli kun tietysti niin kuin eurokrime-entusiasti ja varsinkin italokrime-entusiastin asiaan kuuluu, niin kaikki italokrime-julkaisut, mitä tulee, niin pitää kerätä hyllyyn. Kyllä. Tähän tuli jo pari vuotta sitten, mutta tää on ollut sen verran hintava, että mä en oo sitä sitten kehdannut aikaisemmin vielä hommata, mutta nyt sitten joululahjana itselle tämän tilasin. Pistähän se vielä kuulottaa ja sanoo, ja siinä nähdään, miltä miehen kuuluu näyttää. Raimund! Mikä se on? Raimund Harmsdorff. Joku semmonen. Raimund Harmsdorff. Noniin. Ja kyseessähän on semmonen oikeinkin menevä pankkiryöstö kautta panttivanki rikosdraama ja... Harmsdorff. Mitäs siinä? Tää ensiksi siinä alussa kavereiden avustuksella Raimund... on menossa oikeudenkäyntiin ja sitten pakenee siinä matkalla ja lähtevät sitten kavereiden kanssa toteuttamaan pankkiryöstösuunnitelmaa. Ja kaikki ei nyt ihan suunnitelman mukaan kulje, mutta jotenkin ne sen saa handlattua sitten ja pääsevät sieltä eteenpäin. Mutta ei nyt paljasteta liian pitkälle, että mitä ei, lopussa sä, käy. Mutta... Sä unohdit kokonaan mainita, että tämähän alkaa vankilapaolla. Ei, se on oikeustalo. Mä olin niin liekeissä, siis mä katsoin. Siis se oli oikeudenkäyntiin ja siinä matkalla sitten no niin, hyvä. Kaverinsa avustuksella pakkeen. Hyvä juttu. No niin. Mutta hei, upea boksi tässä kyllä. Siis tää hypnotisoi vallan meikäläisen tämä. Tää on kyllä kans niinku tää kertoo tämmöisestä... Aika hienosti kyllä. Varsinkin just Saksassa, niin ne tekee tämmöisestä kuitenkin varmasti niinku suhteellisen pienen yleisön kulttielokuvista. Ne pistää ihan kunnolla pieteettiä näihin julkaisuihin. Tässäkin on 4 levyn paketti. 2 Blu-rayta ja 2 DVDtä, missä on sitten useampi versio tästä elokuvasta, että kun kyseessä on tosiaan yhteiseurooppalainen tämmöinen suurtuotanto, niin sitten tietysti sekä Saksan että niin Italian yleisöllä on sitten eri versiot. Ja me katsottiin tämä saksalainen versio, joka on lyhyempi, että mulle jää sitten kotiin nautiskeltavaksi vielä jonain toisena päivänä se 15 minuuttia pitempi superversio. Ketä tässä oli italialaisia täällä kameran takana? Oliko tässä? Joo. Ainakin se musiikin tekijä. Niin, Francesco De Masi, eli useampiin italokrimeleffoihin ja italialaisiin genrileffoihin säveltänyt. En nyt muista yhtään mihinkä, mutta kova säveltäjä äijä, kyllä. Ja en mä sit tiedä, varmaan siinä on niinku sitä, pääasiassa varmaan sitä niinku tuotantoporrasta, oiskohan sit sieltä Italiasta. Mut mä kyllä muistelisin, että mä ton yhden äijän, ei tullut tsekattua, mutta sen yhden näyttelijääijän olisin nähnyt. Joo, Gianni Macchia se varmaan on, kuulostaa ainakin italialaiselta nimeltä ja sehän molottikin siinä välillä. Oliko se Luigi? Joo, Luigi. Et se oli italialainen hahmo, niin. Se oli sitten mun mielestä tuttu joistain krimeistä, kyllä. Mutta ilmeisesti tämä Blutiger Freitag, eli Bloody Friday, on sitten viittaa siihen päivään, kun ne ottaa ne panttivangit sitten. Varmaan. Mutta mun mielestä missään kohtaa tässä ei mainittu, että mikä viikonpäivä on niin missään kohtaa. Mm. Mutta ei se nyt varmaan ole oleellista, koska... Mä luulen, että se tulee siitä, että kun tuossa alussahan ainakin sanottiin, että tämä on niinku perustuu löyhästi jotenkin tosi tapahtumaan, niin ehkä siellä on tapahtunut joku perjantaipäivän tämmöinen ja lehdet on kirjoittanut siitä verisenä perjantaina. Niin...
Joo, se saattaisi toinen, kiinnostaa ehkä yleisöä. Toinen, mikä tässä oli tosi jännä aspekti, vaikka tämä oli tämmöinen tosi suoraviivainen kuitenkin, niin siinä paljon kikkailtiin vähän tai sellainen leikiteltiin semmoisilla niin kuin yhteiskunnallis-poliittisilla niin, jutuilla. Niin, että yhtäkkiä siinä pysähdyttiin pitkäksi aikaa haastattelemaan jotain väkijoukkoa siellä pankin ympärillä, joo, joka keskustelee sitten kuoleman rangaistuksesta. Joo, se oli itse asiassa vähän merkillisen pitkään kyllä, mutta niin kuin, ehkä sen haluttiin alleviivata se, että, niin kuin, okay, että tässä halutaan niin kuin, tiedätkö, periaatteessa kertoa, että ihmiset, jotka yleensä katsovat tämmöisiä elokuvia, he haluavat niin kuin tämmöset, tai yleensä ihmiset haluavat kuoleman tuomioon. Ja siis eikö siinä leffan alkupuolella ne roistotkin vielä niin kuin palaverissa on puhunut jostain yhteisöstä, mistä ne puhuu? Joo, ja siis siinä alussa tehtiin hyvin selväksi, että sekä tämä Luigi että sitten tässä porukassa mukana oleva Luigin tyttöystävä, niin ne on tämmöisiä niin kuin pieniä rattaita jossain niin kuin isommassa koneistossa, että ne on niin kuin siellä suorittavan portaan alimmalla, siis semmoisia niin kuin duunareita, paskaduunissa ja pomot vittuilee ja niin kuin tälleen, ja se, että ne lähtee tekemään tätä, niin ne puhuu koko ajan siitä, että miten ne haluaa päästä sieltä paskasta pois, ja että on niiden keino sitten päästä niin kuin tästä systeemistä irti. Mut kyllähän toi on tommosia niin kuin universaalia teemoja, että niin kuin paljon amerikkalaisissa filmeissä on käsitelty, ja jopa hongkongilaisissa filmeissä, niin kuin John Woo-filmeissä, halutaan, että se yksi keikka ja sitten päästään niin kuin, tiedätkö, niin pois tästä siis oravan pyörästä. Mutta se, että nämä olivat selkeästi tämmöistä niin kuin proletariaatin edustajia, ja sitten siellä pankissakin, kun ne suunnitteli sitä niin kuin ryöstöä etukäteen, tai sitä pankkiryöstöä suunnitteli, niin sitten ne just siinä se äijä heitti, että joo, että vittu me kenenkään niin kuin duunarin rahoja sieltä pöllitään, että ne on niin kuin rikas tämä pankkijärjestelmä, jonka rahat me sieltä viedään, ja luuletko sä, että ketään kiinnostaa. Ja sitten siinä oli vähän tämmöistä asetelmaa, että siinä yksi näistä hostageista oli sitten joku rikkaan kauppiaan tytär, ja niin sitten sieltä se rikas kauppias sai sitten heti tuotua lunnasrahat sitten kaivettua jostain perstaskusta, ja joku sitten, kyttä niin siinä kommentoi, että luuletko, että tommosia rahoja löytyisi, jos siellä olisi joku niin paska. Niin, ja sitten siinä se yksi niistä panttivangeista oli myös sellainen köyhä, joka niinku ano näiltä, että ne se pääsee niiden mukaan, että hänellä ei ole elämää, että hänellä on niinku valittava vaimo ja sitten poika, joka ottaa pilveä ja pöllin varastaa rahaa, hänen rahansa, että hän ei enää pysty olemaan kotona. Mutta ei niitä nyt sillain siinä, niinku, ei se nyt tehnyt tästä kuitenkaan mitään yhteiskunnallista elokuvaa sinänsä. Mutta sitten siinä mainittiin myöskin esimerkiksi tämmöinen pieni vertaus vedettiin niinku tämmöisiin punaisiin terroristeihin, että näähän koitti niinku selkeästi. Bader Meinhof mainittiin siinä jossain kohtaa, ja sitten tämmöistä niin yritettiin selkeästi, että ne tois, että vaikka ne oli tekemässä ihan sitä peruspankkikeikkaa, niin ne silti vähän niinku halusi tuoda siihen, että yritetään näyttää tämmöisiltä terroristeilta. No sehän oli silloin niinku ajankohtainen aihe niinku 60-luvun lopussa ja 70-luvulla tämä tämmöinen niin sanottu eurooppalainen terrorismi. Siis sehän on niinku Italo-Crimeessakin selkeästi semmoinen vahva, niinku tämä Years of Lead, eli siellä se, niinku se semmoinen vahva rikos ja terrorismi, tai niinku ne kytkökset siellä taustalla näkyy sitten myöskin Italo-Crimeissa. Ja ehkä ne sillä just niin kuin ne tässä varasti aseita niin kuin amerikkalaiselta jostain niin kuin sotilastukikohdan autosta. Ja se oli kyllä käsikranaatteja. Se oli kyllä erinomaisen. Mutta siis se mikä se tässä on hauskaa, että vaikka me tässä nyt puhutaan, että tämä on tämmöinen niin kuin paljon sosiokommentaaria ja muuta, niin olihan tämä ihan helvetin niin kuin semmoinen huvittava elokuva. Niin ja hölmöjä juttuja, teekö, niin kuin, että ne, mun mielestä se niiden suunnitelma ei ollut kauhean hyvin mietitty. Siis no ei se kyllä ihan loppuun. Ei niin kuin mitään ne teki, ei ollut mitenkään kauhean älykkä suunniteltu eikä mitään. Ja niin kuin, siis vähän niin kuin asioita tapahtuvaa, ja sitten niin kuin, mä niin kuin mietin sinne monesti, että hei, pitikö tämä niin kuin mennä tällä, että onko tämä nyt onko tämä osa näiden suunnitelmaa, vai niin kuin, ne vaan niin kuin mokaili niin vitusti. Joo, ja sitten pääruisto dokaili siellä koko ajan, niin kuin veti viskiä. Mutta niin kuin mä kyllä odotin ehkä vähän erilaista filmiä, siis mä en juuri tiennyt tästä yhtään mitään. Mä tiesin tämän kansikuva, which is fucking awesome. Ja tällä niin kuin siis ton näköinen äijäister, okei, saksalais-italialainen rikoselokuva 70-luvulta, niin mä oletin, että tässä niin kuin, siis olisi enemmän toimintaa ja ammuskeltaisi paljon enemmän ja niin kuin nimenomaan vuodatettaisi verta enemmän, mutta siis sain erilaisen filmin, mutta en mä voi sanoa välttämättä, että mä olisin pettynyt niin kuin kauheasti. Siis se mikä mulle tuli paljon tästä mieleen on Dog Day Afternoon, okei, tätä nyt voisi sillä niin kuin hirveästi aivan. Ehkä laadun puolesta verrata, mutta joo, kyllä mä sanon sitä, kyllä se ehkä niin kuin se on ehkä parempi elokuva. On se ehkä parempi elokuva kuin tämä, mutta musta vähän tuntuu, että niin kuin, mitä nämä tekijät ei välttämättä ole itsekään oikein tiennyt, että meinaatko tehdä Dog Day Afternoonia vai meinaatko tehdä tämmöinen niin kuin exploitaatioelokuvan, että niin kuin, välillä oli vähän sillä tavalla, että okei, mä en oikein mutta sitten se mikä niin kuin oli kauhean hauska nähdä, just tämmöistä niin kuin
alku 70-luvun saksalaista ajankuvaa, että poliisit ajelee siellä Kleinbusseilla ja Volkkareilla. Joo, ja mitkä hiustyylit ja vaatetyylit. Niin aivan, siis pelkästään sen takia niin kuin, tämä on, niin kuin, kannattaa nähdä. Kyllä. Mulla itsellä sillä lailla, että kun mä näin ton kannen silloin joskus viikko pari sitten, niin mulle tuli heti Macho Man mieleen. Joo, hei. Mä niin kuin heti olin sillä että hei, okei, se on semmoinen biisi. Koska Macho Man oli niin, kun me katsottiin laatuleffoissa Macho Man joskus, koska se oli puoli vuotta sitten tai jotain. Niin siis aivan mielettömän hyvä saksalainen, mielettömän hyvä just niin kuin tämmösiä ympäristöjä. Sitten taitaa olla muuten tuo mun selän takana. Ja mulle tietystikin tää niin kun mä nyt tän mun Eurocrime-kokoelman jatkeeksi tilasin tai Italocrime-kokoelman jatkeeksi, niin kyllähän tässä niin kuin se visuaalinen ilme ja niin kuin jotenkin se semmoinen ja yleinen tunnelma oli hyvin paljon semmoista vastaavaa. Mut yksi mistä mä tykkäsin tosi paljon, en mä tiedä kiinnitittekö te huomiota, mutta siinä oli kyllä englanninkielinen kääntäjä oli aika vidossa. Se viljeli siellä mukavasti, se on semmoisia hauskoja kirosanoja. Ja siis mä oon lukiossa kuitenkin opiskellut saksaa. Mä luulen, että se on kyllä keksinyt niinku kirosanoja. Niin mä myös luulen. Koska siellä oli aika tylyäkin. Clusterfuck. Niin. Mutta hei, tässä oli tämä Macho Man, mistä oli puhetta, niin kattokaa nyt siis, oi vittu, Macho Man kyllä ansaitsee myös oman... Toinen on 80-luvun saksalaista osaamista ja toinen on 70-luvun. Macho Man. Mutta siis, niinku, tää ei, siis Macho Man on niinku, selkeästi roska-elokuva, kalkkuna-elokuva, mutta niinku, tämä ei ole mun mielestä ihan niin selkeästi. Ihan niin trash. Ei ole kyllä. Joo. Kyllä. Ja siis julkaisu on tosiaan, jos tykkää eurooppalaisesta rikoselokuvasta ja Italokrimestä ja tämmönen niin kuin saksalainen estetiikka ja nämä muut toimii, niin tämä pakettihan on itsessään äärimmäisen komea, niin kuin tässä vähän näyteltiinkin. Ja hyvä kuvalla. Oikein hyvä kuvalla. Se on kyllä niin kuin ihailtavaa, että oikeasti tämmöisestä leffasta jaksetaan näin pieteetillä laittaa pihalle, eli Subkultur Entertainmentille siinä pisteet. Mä katson, että voisi periaatteessa, tai siis peräti niin kuin 4K. Siis niin, transfer. Niin siis se oli 4K-transfer, mutta... Niin, ei, siis tämä ei ole UHD-julkaisu, Blu-ray-julkaisu. Hyvä, että kuitenkin tosi hyvä kuva. Se korosti oikein hienosti sitä semmoista niinku harmaata ja sumusta saksalaista syksykeliä. Ja sateista. Ja sateista. Vielä kun olisi DDR:n puolella kuvattu, niin olisi kyllä ollut taas tosi hieno juttu. Mutta tämä nyt oli... Tämä oli Münchenissä. Joo. Ei mitään, hei, heitetään jotain tähtiä tiskiin. Mä pistän 3 tähtiä. Mä annan 3 tähteä. Mä pistän 2. Mä laitan 3.5. Mä viihdyn tällaisten elokuvien parissa. Tapattoi. Niin mä tapattoi. Okei. Se kuoli siinä. Siinähän se. Ja hei, mä toivotan teille hyvää verisen perjantain jatkoa. Pitäkää hauskaa Tapanin päivää. Ja tuota noin niin, muistakaa... Mitä te olette pitänyt näistä joulu... Niin kuin, tää on muuten viimeinen joulukalenteri. Ei tule 26. jaksota. Älä sano. Älkää. Mutta toivottavasti te olette tykännyt joulukalenterista. Tää oli tämmönen crazy veto, että niin kuin heitetään yhdellä otoksella purkkiin näitä. Ja sen enempää editoimatta heitetään niin kuin YouTubeen sitten. Toivottavasti on ollut antoisaa. Ja... Mä oon ainakin tykännyt. Joo, hyvä, jos olette tykänneet. Mahtavaa, kiitos. Kerenkin on se vittu sieltä, että jaksaa katsoa. Niin aivan, että näin niinku 3 tunnin maraton. Niin. Niin. Se on sieltä. Kyllä voisi voinut tähän 25. No ei, ehkä sen kuule mä... No niin, joo, hei, käs purkkaan tuolla. Se pontikka tuolta esiin. No niin, mä pistän tän kato... Aloita taas nyt oikein alusta sitten tässä. Nyt tulee mä... Oi. No niin, eiköhän tää joulukalenteri bullshit on aika sitten pistää, kuulkaas niin oikeesti purkkiin nyt joulu sitten. Joulu meni jo. Poikki, poistukaa studiosta. Pistetään tää joulukalenteri poikki. Ja tosiaan niin, hei, huomenna sitten puhutaan harvinaisista DVD- ja Blu-ray-levyistä, että tulehan paikalle Klo 19, reikä, painetaan vittuun sitä. Mutta älä sinä painu vittu, vaan pysy sitä. Ja pistä hei PlayStation, vaan playlist, meinaa mulla on playlistillä kaikki nämä joulukalenterin jaksot sitten, niin kun et ole kuitenkaan kattonut kaikkia, niin pistähän se playlisti pyörimään, niin sieltä varmasti löydät monta jaksoa, mitä et ole nähnyt. Ja vaikka olisin nähnyt kaikki, niin katso ne uudestaan, koska niinku... Ihan varmasti siellä oli semmosia juttuja, mitä missasit näin, koska ne on niin helvetin sivistyneet. Mutta tää on niin easter egg. Kyllä siellä on varmasti easter egg, ja on kyllä niin.
siis varmasti sä pystyt edes keksiin niitä, että mitä oli. Tää oli silloin samalla kerralla kuvattu, koska sun paita on tolla tavalla. Sun hiukset on noin sekaisin tässä yhdessä kohtaa kuin tossa. Varmaan... Ei, mäkin unohdin kammata hiukset. Voinko? No niin. Ei mitään, hei. Huomenna nähdään ja hauskaa päivän jatkoa ja hauskaa joulun jatkoa ja kaikkea hyvää. Katsokaa hyviä filmejä ja syökää hyvää, hyvää ruokaa sitten. Moro! Don't say a word, just